Tervetuloa Mustikkamäen Blueberry Hill Festivaalin esityökaaliin. Ilmaksi rikas piirakka ja kukkoperinne osa Karjalan. Kukilla saa ensi iltansa näytelmä. Kesätorilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvaran tietä kilometri ja Halakopinon kohdalta. Pogostan kyläradio. Kapu on nyt tänne kansallistalon yläkertaan. Ja tänä on tietokirjailija Minna ja Viljami Ovaskaisen työpiste. No terve, tervetuloa. Kiitos. Milloin kasti tänne Ilomantsiin olette kaikkinensa muuttanut? Jaa, siitä taitaa olla semmoinen 10 vuotta aikaa. 7 vuotta sitten vissiin ihan virallisesti muutettiin. No mehän muutettiin tuolta Tampereelta aluksi Paukkajalle, missä Viljami suku on asunut. Ja sieltä sitten tänne. Joo, me löydettiin mun iso isäni rakentama pieni pirtti saaresta siinä Pielisjoessa. Ja jäätiin sinne sitten korjaamaan sitä ja asumaan häämatkalla, kun käytiin. Te olette molemmat tietokirjailijoita, niin kuin tuossa alussa kerroin, niin kuinka monta teosta teiltä on jo syntynyt? Meillä on tullut yhteensä 10, jos lasketaan noin laajennetut uusinta painokset tuosta Suomen luonto lasten pikkujättiläinen kirjasta. Ja ensimmäinen kirja, se Bongaa auto, sehän on yksi Viljamin tekemä, että sitten kun siirryttiin tähän omalle alalle, eli luontoon paremminkin, niin sitten ollaan tehty yhdessä. Joo, tähän alkoi siitä, että me ostettiin pojalle semmoinen Bongaa lintu, jossa aina kun näki jonkun linnun, niin laittaa tarran sitten siihen ja se tykkäsi sitä hirveästi. Ja sitten Viljami tuli ajatelleeksi, että pienet pojat tykkää bongata autoja, miksei pienet tytötkin yhtä lailla. Sitten löydettiin kustantajan Readmeen sivuilla oli tämmöinen ilmoitus, että haluatko kirjailijaksi ottaa yhteyttä, jos on idea. Ja Viljami otti sinne yhteyttä ja he tykkäsivät ideasta ja Viljami teki sitten sen ensimmäisen kirjan sinne silloin. 2014 kohan se tuli ulos, eli 2013. No. Sen jälkeen oli tämmöinen, tai sillä oli, mä en muista mikä sen nimi oikeasti oli, Bongaa luonto oli se. Tässä oli lasten luontokirja. Joo, lasten luontokirja, se oli työnimenä Bongaa luonto, eli sama asia. Kivoja pieniä tarroja, mutta sitten niin kun näkee jonkun marjan tai kukan tai sienen, niin saa sitten siitä laittaa tarran. Että se oli sitä enemmän meidän omaa alaa, että autoista me nyt ei tiedetä sen enempää kuin kuka tahansa Matti Meikäläinen. Tätä me ollaan opiskeltu täällä Pohjois-Karjalassa tätä luonnontuotealaa. Ilomantsi on varmaan semmoinen sinällään sopiva paikka tämmöiselle työlle, mitä te nyt teette. Joo, täällä on tämä valokuituyhteys tullut, niin tämä on. Se helpottaa tätä työtä paljon. Että. Minkälainen perhe teitä nyt onkaan sitten? Meitä on me kaksi ja sitten meillä on 10-vuotias poika, joka on justiinsa tuolla alakerrassa nyt teatteria harrastamassa. Tuossa jo vähän viitattiinkin, että mistä nuo teidän aiheet kumpuavat, niin se oli tämä luonto ja lapset. Niin, ja on meillä nyt historiankirjakin tulossa lapsille. Historia ihan kivikaudesta tähän päivään. Siellä on koulun käynnistä ja miten on muuttunut eri aikoina. Ja vähän niin kuin lapsen näkökulma on yritetty hakea. On siinä myöskin yleishistoriaa sitten, mutta ehkä vaikein näistä tähän mennessä. Miten te koette tämän Ilomantsin asuinpaikkana? No nythän teillä on vähän huonontunut täällä palveluita lapsiperheille, kun kyläkoulut lopetettiin. Meilläkin poika käy Iknonvaaran koulua ja se on ollut niin hirveän ihanaa, kun toinen lähtee niin riemuissaan kouluun joka aamu, että kun on niin kiva lähtee. Mutta paljonhan täällä on lapsille tekemistä kuitenkin. Onhan täällä niin kuin väkilukuunsa nähden. Niin. Ihan käsittämättömän hyvät palvelut. Joo. Tämä on sen verran kaukana kaikesta, että ei ole mitään ihan vieressä isompaa keskusta. Olisiko sitten kesäasukkaiden vaikutus sitten siinä sitten. Kesällä on vilskettä enemmän ja täällä on hienoa, kun on niin paljon kaikkea kivoja tapahtumia, niin kuin esimerkiksi karhufestarit. Ja minusta on hyvinkin eläväinen paikka. Ja sitten toisaalta kumminkin on se luonnon rauha, että saapi olla ihan kaikessa rauhassakin, jos haluaa. Minnalla on myös Ilomantsin matkapalvelut. Minkälaista toimintaa sitä siinä on? Ehkä mietin matkoja yhteistyö tuon Ilomantsin auton kanssa pitkälti. Eli tuonne rajan taakse Karjalaan, esimerkiksi Laatokan Palamoon, tai nyt ollaan lähdössä perjantaina ollaan lähdössä Petroskoihin. Ja sitten on ihan tämmöisiä tilausmatkoja, on ollut kuoromatkoja ja yrittäjien matkoja, Pokostan Sanomien lukijamatka ja tämän tyyppisiä tähän lähialueelle, joko Venäjälle tai sitten tuonne Viroon, Saarenmaalle.
ja näin edelleen. Ja sitten nyt otin nuo passikuvat, kun meitä lopetti valitettavasti tuo oikea valokuvaamo, niin sitten kun minä otin näitä viisumikuvia joka tapauksessa, niin sitten ihmiset pyysi, että rupean ottamaan passikuvia, niin ne onnistuu nyt myöskin sitten passeihin ja henkilökortteihin suoraan poliisijärjestelmään. Tuossa alakerrassa tai tuossa sisäänkäynnin vieressä niin oli tämmöinen pikkukirjasto. Kuka sitä ylläpittää? No sitä saa ylläpitää loppujen lopuksi kuka tahansa. Että minä sen olen siihen laittanut tai yhdessä Viljami sen laittoi siihen kiinni sen, siis fyysisesti sen kaapin. Siinä on siis ideana, että sinne saa kuka tahansa tuoda kirjoja. Siitä saa viedä kirjoja vaikka hän omaksensa, jos joku on kerta kaikkiaan valtavan mieleinen. Tai sitten saa lainata kirjoja niin kuin kirjastossa. Ei ole mitään laina-aikoja eikä myöhästymismaksuja eikä muuta vastaavaa. Ja se on aina auki. Olen pyrkinyt, joka kirjailijalta on ainakin yksi teos siinä, mitä on niin kuin valikoimassa. Pitääpä kurkistaa tuossa pois lähtiessä. Joo, minä olen itsekin löytänyt sitä kaikenlaista luettavaa lainattavaksi. Maukkulan Mustikkamäen Blueberry Hill Festivaalin esityökaari. Piirakka ja kukkoperinne on osa Karjalan. Huukilla saa ensi iltansa näytelmä. Kesätorilla nauttimassa lettukahvista. Hattuvaran tietä kilometri ja Halakopinon kohdalta. Pogostan Kylä Radio.